Pian lähtee erä viimeinen vitonen liikkeelle. Hämeenaho keskelle. Siitä pomppaa Markus Davidsonille. Davidson laitaa pitkin perässä ruotsalainen. Davidson pitää hyvin alussaan kiekon sen jälkeen Matin Mikolle. Ja sieltä sitten Rami Määttä. Joko! Oi! Rami Määttä! Rami Rambo Määttä punnertaa! Uskotteko? Uskotteko kotona? Rami Määttä! Ja nyt pitäisi koko S-joukkueen juhlia jäälle. Koko S-joukkueen pitäisi saapua jäälle. Katsokaa, koko kaukalon kiertää Rambo Määttä ja standing ovation. Rami Määttä, 177. SM-liiga-ottelu ja ensimmäinen maali tulee. Porissa. Paitaa pois seisomakatsomossa. Määttä tulee, nostaa maalin kattoon kiekon ja sen jälkeen punnertaa päälle. Tästä nähdään historiallinen maali. Rami Määttä, sitä on odotettu. Kaikkien aikojen pisin maaliton putki uran ensimmäisestä ottelusta lähtien. Ja tähän se katkeaa. Ja kauniilla tavalla siitä maalin kattoon liki erottisesti nostaa Rami Määttä. Ja vihdoin ja viimein se tulee, ja kyllä, katsokaa, siitä rampomaiset punnerukset päälle. Ja sen jälkeen vielä on valmis kiertämään koko kaukalon. Ja seisomakatsomossa ollaan ilman. Mutta nyt mennään ottamaan nopeat tuoreet tunnelmat, niin historiallinen juttu tapahtui. Rami Määttä, onnea, se on siinä se uran ensimmäinen maali. Miltä se siinä hetkessä tuntui? Näin tässä reaktiosta, oli hyvä, oli mukava. Oliko se ei suunniteltu tuuletus, ainakin punnerus lähti aika nopeasti? Oli mulla, mutta se ei ollut tuo. Se vähän meni, kun minä kaaduin siinä, niin piti soveltaa. No semmoista sattuu. Hyvin sovellettu ja se oli myös kaunis maali, että sitä kelpaa joskus sitten myös muistella. Joo, ei ollut tapana tehdä liikassa rumia maaleja. No hei, 1-2 ja voisi kuvitella, että tollanen sinun tekemä maali sitä aika pitkään odotettu, niin sanoppa vielä, että kuinka pitkään sitä on tässä tullut odotettua? Oha, sitä on melkein 180 peliä, että se on pitkä aika. No tuolla liekillä nyt, miten ässät kääntää kolmannessa erässä tämän pelin vielä voitoksi? Paikoista maalit puolustetta jämäkästi. Siinä on resepti. Hyvä, kiitos. Kiitos.